mä tuossa pari viikkoa sitten, tai ehkä kuukausi sitten, rivatsasin yhden mun ihan top 4 elokuvista. Manchester by the Sea. Ja musta tuntuu, että mikään elokuva ei ole ikin ymmärtänyt mua näin hyvin. Tai laittaa elokuvaksi kaiken, mitä mä tunnen. Musta tuntuu, että se elokuvan ohjaaja katsoi vaan mun sisään ja teki siitä elokuvan, koska mä en osaa selittää, miltä musta tuntuu. Niin se on elokuvan muodossa. Ja mun mielestä Manchester by the Sea on oikeasti paras mahdollinen selitys, miltä syvä suru ja traumat tekee ihmiselle. Miten ne saa ihmisen vähän niin kuin jäätymään aikaan. Että elää vaan niissä vanhoissa traumoissa, eikä pääse eteenpäin mitenkään. Aika on niinku pysähtynyt. Aika niinku kulkee, mutta sä oot vaan pysähtynyt sun menneisyyteen. Ja Manchester by the Sea siis kertoo Lee Chandler nimisestä miehestä, joka yhden virheen takia menetti kaiken koko sen elämän niinku talon myötä. Ja sit se on elänyt kauan semmoisessa sumennossa yksin. Sitten sen veli kuolee ja sen pitää alkaa huolehtia sen veljen lapsesta. Ottaa tommonen tosi iso vastuu sen harteille, vaikka sillä on muutenkin sen harteilla ihan tarpeeksi kaikkea. Musta tuntuu, että mä tykkään kaikkein eniten tosta elokuvasta, koska toi ei lopu mitenkään silleen, että nyt kaikki on hyvin ja nyt on parannuttu tästä kaikesta, vaan toi ehkä vaan näyttää sitä enemmän niinku todellisuutta, koska mun mielestä isoista traumoista sä voit yrittää vaan tottua niin, sä et pääse ikin niistä yli. Sä vaan totut elämään niiden tunteiden ja asioiden kanssa sun mielessä, kun sä oot kokenut jotain tosi traumaattista. Mä halusin tänään lukea 2 mun runoa, joka on vähän sama teemaa kuin tää Manchester by the Sea-elokuva. Mulla on tämmönen päiväkirja ja mä oon kirjoittanut nää tänne. Mä pitäis kirjoittaa enemmän mun runoja tänne, koska se tekee vaan tosi hyvää. Nää sivut on tämmösiä. Mulla on niinku tosi paljon, tai no mä en ole varmaan, ei nyt niin paljon, mutta mä oon kirjoittanut aika lailla runoja, koska musta tuntuu, että se on ainoa tapa, miten mä voin ilmaista itteeni kauniisti. Tää eka on kirjoitettu 28.8. eli elokuussa 2025 tätä vuotta. Ja tän nimi on Hetkiä. Mä en ihan varma, onko mä valmis tähän, mua vähän pelottaa. Ja mä en nyt tiedä, onko tää kamera vähän hassusti tai jotain. Ihan hetkessä kaikki kääntyy takaisin hetkiin, jolloin hetket eivät enää ollutkaan luvattuja. Kaikki toivo huomisista haudattuna, lupauksia rikottuina, jäljelle jääneitä palasia. Hetket, jolloin emme voineet edes uneen rauhallisesti nukahtaa, odotellessamme sitä hetkeä, jolloin pieni maailmamme kokonaan armottomasti romahtaa. Saattohoidon sumeat käytävät, suojelevan mielemme tarkasti valikoidut muistikuvat, kotia ympäröivät lohduttomuudella väritetyt kuukkakimput. Värillinen tulostus ei ollutkaan enää meille mahdollisuus. Maailmasta kadoksissa olevat väripaletit, tilalle ilmestyneet toivottomuudella varustetut luodit. Mä tykkään niin paljon enemmän tästä valosta. Mulla on tämmönen niinku meikkipeili. Ja mun mielestä tää valo on paljon parempi. Mä en tiedä miksi mulla ei ollut tätä koko videoa. Mut tää toinen on kirjoitettu 21. toukokuuta 2025. Ja 21.5. on mun isän syntymäpäivä. Kauan sitten kuulit vain yhden kirjoitukseni, kun makasit ilman sydämenlyöntejä edessäni. Vasta kun et ollut enää täällä, minulla oli uskallusta lukea sinulle sinusta. Aikaisemmin olisi pitänyt ääneen sanoittaa sinulle tunteeni, mutta kaikki tapahtui niin nopeasti. Anna anteeksi, annathan.
Kaikki, mitä olisit ikinä toivonut tyttäreltäsi, minulta, pystyisit enää vain kaukaisesti vastaanottamaan kipuna. Olisi sydämeni pitänyt pystyä sinulle avaamaan, jotta tietäisit, kuinka en kykene haamoja sinusta vieläkään tapaamaan. Elämä on jatkunut ilman sinua liian kauan sumennuksessa. Veit osan minua mukanasi. En tiedä, voisinko ikinä antaa sinulle anteeksi. Silloin toivoin, että olisit nähnyt, kuinka valo minusta vain hiljalleen katosi. Näkisit ja ymmärtäisit merkityksellisyytesi. Tuntisit tuskani, pyyteettömän rakkauteni. Mua vähän kaduttaa, kun mä en pitänyt tätä valoa koko ajan. Musta tuntuu, että tästä ei jotenkin nyt tullut yhtään mitään, mutta saa nähdä, että laitaks mä tämän videon edes julkiseksi. Mutta tää on tämmönen ilmainen terapia, kun mä teen näitä videoita. 3 päivää Radiohead-keikkaan enää. Joo. Nähdään ensi videossa.